Halusin kättä. Halusin kättäilinä. Kättäilinä. Se zombas on. Konsert zombas. Mä en nähdä kaikki zombien takana. Oi. Niko rahaa siihen. Mulla on kaikki kasvit. Thank you.
Thank you.
Käytännönläheinen koulutus. Oikeasti opiskelee. Ala kyllä kiinnostaisi. Onkohan tämä nyt kuitenkaan mun ala? Miten mä tuolla pärjäisin? Riittääkö sinulta, että kiinnostaa? Kannattaako sitä edes hakea? Ei. Ei nyt ole oikea hetki. Ei se kannata. Enhän mä ikinä edes pääsisi tänne sisään. Yeah.